Joo. Tässä taas. Hieman eräs sellainen uutinen pisti silmä, että eräänlainen ilmiö on alkanut yleistyä niin kuin tähän someessa. Eräänlainen kauneusalan yrittäjän mukaan sosiaalisessa mediassa näkyy ikävä ilmiö, jossa asiallisen reklamaation, siis valituksen, sijaan asiakkaat vaativat perusteettoman ja hyvityksiä uhkailemalla huonolla somepalautteella. Joo, no, tämähän on tietenkin ihmisyyden ongelmia. Niin kuin sanoin, sosiaalisen median perussääntöjä ja muita, tämähän on vasta niin kuin tullut tästä viimeisenä vuosikymmenenä sitä. Ja ihmiset on huomannut, että tällä on valtaa. Jokainen voi puhua niin kuin täällä ja saada oman kannattajakuntansa ja oman näkemyksensä esille, riippuen siitä, miten hyvin esittää se, ja onko hyvän näköinen tai muita, ja vastaavaa, nehän saa ääniä. Ja tämä on luonut uuden tilanteen tähän maailmaan. Kuten niin kuin, somen hyvät, pahat ja rumat. Tässä artikkeli on tietenkin ihan asiallisesti, niin kuin yrittäjällä on aika huono juttu, jos ripsihuolto ei tyydytä, rakennekynnys katkee tai jotain, ei näytä hyvältä, niin mennään tekemään sosiaaliseen mediaan valitus. Tämä on yleistynyt viime vuosien aikana, että tämähän on, että kuluttajansuojavirastohan antaa niin kuin ohjeistukset ja muita, mutta no, haluatko kaikki ihmiset käydä sitä, haluatko kaikki tehdä sitä, ja niin, tämähän on se ongelma siinä, että ihminen on mitä se on, se on karmea olento. Maailmassa, jossa 1% ihmisistä on psykopaatteja, niin kannattaa olla kohtalaisen valppaana. No, eli tässäkin on se, että mitä kiristyksellä vaaditaan. Annetaan yritykselle huono arvio ja tietysti levitetään kaikkea muuta, jos ei ole, jos on tehnyt huonon tai sitten, niin kuin sanoin, suoraan näistä kiristystä. Ja tähän on tietenkin yrityksellä aika karmea tilanne, jos ei pysty puolustautumaan, varsinkin jos netin anonymiteetin ja muiden seurauksena. Myönnetään, onhan tämä nyt ilkeä tilanne. Sama juttu yksityishenkilöillä. Mitä jos joku alkaa levittää, tästähän oli esimerkki, niin kuin minäkin puhuin, se Covingtonin siellä Amerikassa se katolisten koulupoikien juttu, että vähän levisi juttuja niistä ja sitten ne ei ollutkaan totta ja siitä tuli sellainen sotku. Ja nytten kaikki pelkää, ainakin ne, jotka jäi julkisuuteen, lehdet ja muut, jotka julkisti näkemyksiä, jotka perustu valheelliseen tietoon, niin nehän pelkää nyt kauheasti mitenkään. Ongelma on siinä, että tällainen homma voi jäädä elämään ja sitten joku on leimattu, yritys, henkilö, jotkut asiat tai muita, voi olla leimattu loppuelämänsä. Ja voi olla, että sillä on ihan loogisia syitä, miksi on tehnyt niin, ja ihan perusteltavissa, mutta joku vääntää ne siitä, joku, jolla on paljon valtaa, sopiva määrä niin kuin kannattajia, jotka seuraa robottimaisesti NPC, ja sitten ne voi usuttaa jonkun kimppuun. Okei, tämähän on tietenkin tämä ongelma, mutta onko tässä nyt sillä tavalla uutta asiaa? Maailmanhistoriahan on täynnä erilaisia tapauksia, joissa joku puhuu, kirjoittaa tai muita, jolla saadaan valheita tai muita, ja sitten sillä saadaan joku romahtamaan joku muu. Tämä ei sinänsä ole uutta. Tämä uudella tavalla tehtynä. Ja onhan se yrittäjälle karmea tilanne, jos niin kuin Facebookin, jossa arvostelussa saa karmea arvostelun niin kuin jossain keskusteluryhmässä. Eli ja tässähän on ihmisen laimasieluisuus. Siinä, että joku ihminen sanoo jotain, kaikki lähtee seuraamaan sitä. Tietenkin se on ongelma. Niin hyvässä kuin pahassakin. Jossain tapauksessa hyvistä asioista voi tulla. Ja tässä on, että millä tavalla sitten pitäisi mukaan tehdä. Virallisesti, tai kyllähän Suomessa nyt kohtalaisesti on tahoja, joiden puoleen voi kääntyä. Mutta netin anonymiteetti ja muu tekee tämän mahdollisuuden. Mutta miettikää, jos sitä ei olisi. Tässä tulee se toinen puoli. Niin kuin sanoin, aiemmin puhuin, miettikää vaikka Kiinan tai joidenkin diktatuurien, joissa nettien anonymiteettiä ne pyrkii olemaan. Ne ei voi kertoa valtion karmeista asennetta. Vaikka Zimbabwessa. Netti katkasti. Ne ei tule mitään tietoa, mitä siellä maassa tapahtuu. Jotkut puhuu ihan, miten turvallisuuspalveluarmeija, poliisi ammuskelee ihmisiä ja kaikkia, no,
opposition, vastustajia, eri heimolaisia ja kaikkia muuta. Tähän on, haluatko niin kuin sitten, että ihmisillä ei ole mahdollista puhua? Sitten sitä aletaankin olla vähän vaikeassa tilanteessa. Ja sitten tässä on vastuu alkaa korostua sitten ihmisillä. En mä tiedä, pystyykö kaikki ihmiset siihen ja siinä. Jos joku yritys tai jossa tulee äkkiä juttua nettiin, että se on tehnyt tätä ja tätä. Uskotko sinä sitä? Sehän on, vastuu alkaa siirtyä myös sinulle. Ihmisethän pyrkii, no, tämä on se laumasielisuus. Ja myötä, että me pyritään menemään lauman mukaan, koska yleensä meidän luottamus, varsinkin suomalaisessa yhteiskunnassa, se luottamus on korkea. Meidän piti luottaa toiseen, jos se sanoo jotain. Hitsi, siellä on karhu, kannattaa varoa, okei, mennään pois. Ja vastaavasti, niin kuin se poika, joka huusi sutta koko ajan. Lopulta se susi tuli ja kukaan ei uskonut, koska hän oli valehdellut koko ajan. Tämäkin luo ongelman. Jos luotat kaikkiin, oot hölmö. Jos et luota kehenkään, oot myös hölmö. Eli tässä on somekulttuuri, mikä nyt rakentuu. Se etsii nyt sitä uutta luonnetta. Ja se on koko ajan muutoksessa, niin kuin luontokin yleensä ja ihmisluonto. Jos sä kiellät niin kuin kaikki, että huonoa palautetta ei saa. Okei. Mitä jos se on oikeasti ollut huono yritys tai muita, viranomaiset ei tee mitään ja muita. Kaikki muistaa takavuosien se karpolla asiaa, minäkin katsoin sitä. Jos viranomaiset on jollain tavalla korruptio tai niin kuin ei tee asialle mitään, niin eikö silloin tämä netti ole loistava, että se pystyy jollekin antamaan ääni? Se on tämä toinen puoli, niin kuin parhaimmillaan. Mutta sitten on myös, niin kuin sanoin, että jotkut vaan käyttää nettiä haukkuakseen toisia. No, eikö se keskusteluryhmät ole suurin piirtein täynnä sitä? Kato vaikka Suomen hallituksen arviot tai muuta, opposition tai minkä tahansa. Ihmiset haukkuu sinne. Netti on helppo, koska sä voit anonyymisti sen tehdä. Ei tarvi ajatella, se ei kuulosta, koska me emme näe toisia. Me olemme visuaalisia jossain määrin. Näemmekö toisen kasvon ilmeet, heidän reaktionsa tai muuta. Ihminen voi tietyllä tavalla, onko tämä sitten hyvä purkautumiskanava tai muuta. No, se on, jokainen voi itse päättää. Mutta netissä, jokainen on vastuussa siinä. Sinä oot siellä. Uskotko kaikkea, mitä sanotaan? Se on se ongelma. Uskotko, kun toinen sanoo, että toi oli huono, onko se hyvä ja muuta. Sinun tehtävä itse on tehtävä se arviointi. Nykymaailmassa se merkitys korostuu. Ja se voi olla hieman haastavaa. Ja koska me vasta etsitään tätä somekulttuurin ja reaalikulttuurin, miten tässä koko maailma reagoi, niin tämä on se haaste, mikä tulee olemaan. Mutta jos sä täysin yrität kieltää sen, niin kuin sanoin, valeuutisia ja muita, kuka määrittelee ne, ja tässäkin tapauksessa kuka määrittelee, jos sä haluat antaa huonon palautteen, ja tuntuu, ettei kukaan muu pääsi sen. Kato vaikka elokuva-arvosteluja. Eikö se viimeisen Star Wars kehittänyt? Viimeisimmän Star Wars kehittänyt aikamoisen sotku siitä, että kuka oli se hyvä vai ei, ihmiset haukkuu ja sitä menee eestään. Siinä on aika hauska kuunnella. Minä itse asiassa suhtaudun elokuvaan epäluuloilla ja en käynyt sen takia katsomaan. Katoin muistaakseni ensimmäisen uusi Star Wars, en nyt niin innostunut olla koko jutusta. Eli tämä on tällainen, mikä elää. Kysymys on siinä, suhtaudun epäluuloilla kaikkia, mitä netissä tulee, kato omia todisteita ja mieti, ketkä on luotettavia ja ketkä ei. Se on se, joka auttaisi tähän asiaan. Kysymys on siihen, pystytkö siihen? No, tässä kaikki. Jatkoja.